No niin, katsotaan vähän tosiaan lokeja Linuxissa ja vähän myös sitten Windowsissa, että mitä ne on ja miten niitä nyt sitten katsellaan ja hallitaan ja mistä ne löytää ja sillä tavalla katsotaan vähän, koska se on yksi tärkeimpiä asioita nyt hallinnoida Linux-konetta ja myös Windows-konetta, että tiedetään mitä siellä tapahtuu ja millä tavalla se kone toimii, eli missä tilassa se järjestelmä on milläkin hetkellä. Tärkeää tässä on nyt sitten se, että niin pystytään ennakoimaan niitä vikoja, mitä sattuu tulemaan. Välttämättä jos ei me katsota niitä logeja ja seurata mitä siellä tapahtuu, niin ei pystytä sille etukäteen kertomaan missä tilassa se järjestelmä on ja onko täällä jotain semmoista, jota pitäisi jossain vaiheessa ottaa huomioon. Esimerkiksi logiin voi kertyä semmoista, että se siellä näkee, että esimerkiksi muisti alkaa täyttyä tai joku kovalevy alkaa täyttyä, niin se voi tänne logiin kerryttää jo semmoista tietoa, josta pystytään ennakoimaan, että tämmöistä voi jossain vaiheessa tapahtua. Eikä sitten tietysti, ettei meidän tarvitse mennä siihen, että siellä levy täyttyy ja kone pysähtyy sen takia, koska emme ole huomioinut sitä ajoissa. Niin sen takia on tärkeää seurata niitä logeja jo ennen kuin virhetilanne tulee, että tiedetään. No tietysti siinä vaiheessa, kun virhetilanne tulee, niin sekin on tärkeää silloin mennä katsomaan niitä logeja, koska siellä yleensä sitten näkee, että mistä se virhetilanne nyt on johtunut, että tämä järjestelmä nyt toimii tällä tavalla. Esimerkiksi kun tehdään niitä asennuksia siellä harjoitustehtävissä, niin seuratkaa niitä logeja, mitä sinne logeihin tulee. Siinä on myös hyvä seurata sitä että mikä on se oikeat asiat. Nyt kun te asennatte jotain, niin näette, että joo, tämä meni ihan oikein, tämä asennus tässä meni eteenpäin, mutta katsokaa, mitä sinne logeihin jäi. Että te tiedätte sitten, että mitä logeihin pitää jäädä, kun asennus menee oikein. Niin sen jälkeen sitä on myös helpompi seurata sitä logeista, että mitä nyt tapahtukaan tässä, kun tämä ei mennytkään oikein. Kun on semmoinen muistikuva, että aha, nyt se toimii oikein ja se kirjoittaa silloin tämmöisiä asioita sinne logeihin. Ja sen takia on hyvä katsoa niitä logeja myös siinä vaiheessa, kun se asennus menikin oikein ja kaikki menee oikein. Niin seurata niitä, että mitä sieltä nyt sitten löytyy. Ja tosiaan ne vikatilanteet sieltä löytää. Ja tietysti on tärkeää tietää, mistä logista se sitten löytyykään sen hetkinen vikatilanne tai sitten ne informaatio, mitä sieltä logista nyt sitten löytyy. Tämä on tosiaan nyt sitten jollain tavalla myös siihen journaliin jatkoa, mitä katsottiin viikko sitten, niin vähän sama asia, eli ne journaliin menee myös sitä logitietoa, mutta tämä niin tavalliset logit, tänne menee jotain toisella tavalla sitä tietoa, kuin sinne journaliin, mitä katsottiin viime viikolla. Eli on hyvä niin seurata näitä logeja eri paikoista, niin tietää minkälaisessa tilassa tämä järjestelmä on, mitä nyt sillä hetkellä siinä hallitsee. Ihan samalla lailla siellä Windowsissa, niin Windowsin logit kertoo ihan samalla tavalla, missä tilassa se järjestelmä on. Onko siellä virheitä, onko siellä jotain warningia, jota pitäisi ottaa huomioon, tai infotilannetta. Ihan samalla lailla on sieltä Windowsista hyvä seurata niitä logeja. Ja ihan samalla lailla sieltä katsoa, että missä tilassa järjestelmä on. Kaikki toimii, aha, täällä kaikki näyttää ihan ok. Mutta siellä on varmasti sieltäkin Windows-logeista löytyy jotain keltaista tai punaista, vaikka kaikki tuntuu toimivan oikein. Siellä on jotain semmoista punaista, joku ei lähtenyt käyntiin, mutta se nyt ei esimerkiksi sillä hetkellä ole mitään merkitystä sillä punaisella, mutta tietysti on hyvä aina seurata, että minkälaisia logeja sinne nyt on sattunut syntymään sinne Windowsiinkin. No, logeja, missä ne sitten sijaitsevat tuolla Linux-koneissa, niin on eri paikkoja. Tietysti noista aina eri jakeluversioista riippuen ne on vähän eri paikoissa nuo logit, mutta pääsääntöisesti niin kahdesta paikasta. Tärkein yksi logi on tuo var log messages, eli
Yleensä tohon paikkaan Red Hat-pohjaiset jakelut kirjoittaa niitä järjestelmän päälokeja. Ubuntu-pohjaiset käyttää sitten syslockia, joka vastaa messagessa. Se on vähän aina, että tästä tosiaan jakeluversiosta riippuu, että mihin sen sitä kirjoittaa, mutta meillä nyt on käytössä Rocky Linuxia, se käyttää messagea niin tiedostoa niihin järjestelmän päälogeihin. Eli var, log ja messages on se päälogi, mihin erilaiset logitukset nyt sitten kirjoitetaan ihan tavallisella tekstillä, eli ihan tekstitiedostona sitä voi sitten hallinnoida. No, vastaavalla tavalla on sitten Outlook ja Securilogi. Noikin on samalla tavalla tässä, eli Ubuntu Red Hat pohjaisesti menee Outlook ja Securilogit. Eli sinne nyt kirjaantuu Securilogeihin, niin kuin nimi nyt sitten tuossa kuvaa, niin nämä sisäänkirjoitukset, ohjelmistojen asennukset, salasanan muutokset, semmoista kirjaudutaan tonne logeihin. Ja näissäkin varmasti on sitten jakelupohjaisia eroja, että mitä kirjoitetaan mihinkin noista logeista, mutta pääsääntöisesti kaikki tämmöiset securityin liittyvät logit kirjoitetaan näihin logeihin. No, seuraavana on tuo kerni, eli jos ytimeen liittyy jotain hommia, niin se kirjoitetaan sinne, kronioppeihin liittyvät tonne, ja sähköpostiin liittyvät viestit tonne, eli nyt kun siellä yhdessä harjoituksessa teette sitä sähköpostia, lähetätte ja muuta, niin katselkaa sitten, onko tonne MyLogeihin syntynyt jotain tietoa siihen liittyen. Vaikka kaikki toimiikin, niin kannattaa käydä katsoa, onko sinne jotain tullut. Ja ihan sama asia, onko tänne messageihin nyt tullut jotain viestiä siihen liittyen, esimerkiksi siihen sähköpostin lähettämiseen. Kannattaa ne aina katsoa. No, sieltä löytyy paljon muitakin logeja, sieltä log-kansiosta, var-log-kansiosta, mutta osa niistä logeista ne ei ole niin sanotusti semmoisia selväkielisiä tekstimuotoja, joten ne on tarkoitettu käytettäväksi komennoilla. Esimerkiksi komennolla filelog, lastlog ja who-komennoilla voi katsoa sitten niitä logeja, jotka on tarkoitettu käytettäväksi näillä komennoilla. Eli jos niitä menee suoraan katsomaan tekstieditorilla tai jollain muulla, niin se näyttää semmoiselta sotkulta käytännössä. No, näiden lisäksi on ohjelmakohtaisia logeja. Riippuu tietysti tässäkin aina sitten, mitä on asentanut, millä tavalla on asentanut, mutta jos asentaa sen MariaDB, niin se MariaDB luo sinne omia logejaan. Sieltä löytyy MariaDB-kansio, mistä löytyy siihen liittyvät logit. Niitä kannattaa siellä kanssa käydä tutkimassa. Sen lisäksi, vaikka MariaDBkin luo sen oman loginsa, niin se voi jotain kirjoittaa tänne messageihin. Eli näissä on aina tämmöisiä, että vaikka se ohjelma luo se omaa logi, niin todennäköisesti se kirjoittaa myös tänne messageihin jotain. Eli jos ohjelmakohtaisesti jotain katsoo, niin pitää käydä katsomassa sitten kummatkin tiedostot, että onko siellä nyt jotain kirjoitettuna. Ja ihan samalla lailla sähköpostia lähetettäessä todennäköisesti kirjoittelee jotain messageihin ja todennäköisesti kirjoittaa jotain tänne MyLogiinkin. Eli kummastakin voi löytyä niitä asioita. Eli aina kannattaa toi messages katsoa ja sen lisäksi siihen liittyvä, jos siihen ohjelmaan liittyy oma logi, niin se logi. Silloin ainakin on logit katsottu riittävällä laajuudella. No, niin kuin kaikissa tapauksissa, kun ruvetaan sitten asentamaan koneita ja muita, niin asennetaan ne päivitykset sinne aina sitten, kun lähdetään jotain tekemään. Se on DNF-updateilla tai apt-updateilla tai upgradeilla sitten ne päivitykset kohdalleen. Niin tällä tavalla ohjelmat toimii oikein ja myös sitten logit toimivat oikein. Niihin on voinut tulla jotain logipäivityksiä, niin sen jälkeen ei ole niistä ongelmaa saada logeja ohjelmistakaan. Ja tärkeää sitten, että aikavyöhyke on oikein, tiedätte että sen logit liittyy johonkin tiettyyn hetkeen, koska yleensä sitä logeista katsotaan, että jaha, mitähän täällä on tapahtunut ja milloin se on tapahtunut. Niin se on tärkeää, että meillä on sitten päivämäärä ja aika kohdallaan sillä koneessa, että
varmasti tulee ne merkinnät myös sinne logitiedostoihin oikein, ja myös sitten se vaikuttaa tietysti varmasti ohjelmienkin toimintaan, tai voi vaikuttaa ohjelmien toimintaan, jos kellonajat ei ole oikein. Eli tuolla tate-komennolla nyt näkee, ja jos tarvitset sitten aikavyöhykettä esimerkiksi muuttaa, niin temp tcl, sillä pystyy sitä sitten muuttamaan. Tuossa näkyy, että otettu tuo status sitten, näkyy, että local time UCT on vähän eri luokkaa niin kuin pitääkin olla, ja time zone on Europa Helsinki tässä koneessa. Ja NTP-service on aktiivinen, eli Network Time protokolla käydään hakemassa jostain se oikea aika. Eli tuo nyt kannattaa olla NTP-service aktiivisena, niin se käy jostain atomikellosta hakemassa nyt sitten tarkan ajan sille koneelle, että kaikki toimii sitten hyvin. Mutta tuolla pystyy muuttamaan sen ja tarkistamaan, että time zone on se, mitä kuuluu ollakin. Tai sitten jos ei ole, niin muuttamaan sen sopivaksi. No, Linuxissa tätä messages-tiedostoa, tietysti muitakin tiedostoja, niin niissä voi olla näitä logrotate, eli se tarkoittaa sitä, että kierrätetään niitä tiedostoja. Eli tällä nyt varmistetaan se, että ne logit ei häviä sieltä, ja meillä on riittävästi logitietoa tallessa, ja myös se, että levyt eivät täyty, eli ettei se logi täytä meidän levyä ja se tee sitten järjestelmää sen takia epästabiiliksi, että meillä on levytila täyttynyt. Sen takia tehdään tämmöistä logrotaattia, ja sen takia kun niitä vanhoja tiedostoja pidetään tallessa, niin pystytään myös sitä historiatietoa katsomaan niistä logeista, että mitä täällä on sitten tapahtunutkaan. No oletuksena, no tämäkin on tietysti aina järjestelmäkohtainen, mutta oletuksena yleensä on tämmöinen rotate, mikä tässä nyt on otettu näkyviin. Eli se on tänne etc logrotate confiin kirjattu, millä tavalla tämä logitus nyt sitten kierrätetään. No, tässä nyt on logitus, mikä on, eli viikoittain luodaan uusi tiedosto, joka on se uusi logitiedosto viikoittain, ja siinä voi olla sitten tunti, päivä, viikko, kuukausi, vuosi, milloin luodaan niitä uusia logitiedostoja, mutta viikoittain luodaan uusi, pidetään 4 versiota siitä, eli kuukauden ajan pysyy ne logit tallessa. No, tässä täytyy sitten aina miettiä, että minkälainen järjestelmä on, tarviiko pitää niitä logeja kauemmin vai riittääkö se kuukauden logitus, ja miten on levytilaa tarjolla ja paljonko siitä sitä logia nyt lähtee tulemaankaan, että jos sitä logia tulee ihan hirveästi, niin ei tietysti voi kauan montaa versiota pitää, mutta jos logia ei tule paljon ja levytilaa riittää, niin voihan se olla, että on tarpeen pitää vähän pitempäänkin kierrosta logikierrätystä noita versioina. Mutta versioita kannattaa olla useampia, koska se helpottaa myös sitä tiedoston käsittelyä, että jos meillä on 1 viikon tiedosto, niin sitä on helpompi käsitellä kuin sitten 4 viikon tiedostoa, että mieluummin tuollaisena pienenä pätkinä, sopivina pätkinä, niin se on varmasti semmoinen sopiva tapa. Voi sitä tietysti kokeilla vaikka päivittäin ja pistää 30 rotaatteja ja pistää, että päivittää, niin silloin tulee joka päivälle oma logitiedosto. Ehkä se voi helpottaa jossain tilanteessa sitä logituksen tarkistamista tai vian etsimistä, kun meillä on pienempiä tiedostoja, niin niitä on helpompi etsiä ja pystytään se kohdistamaan johonkin tiettyyn päivään. Ja sitten meillä on viikoittainen kierto, niin kyllä sinne tulee se timestampi aina, että milloin se on otettu, mutta meidän pitää sitten etsiä sitä tietoa sieltä, että jos halutaan jollekin tietylle päivälle. Mutta jos pistää sen päivittäinen kierto ja 30, niin silloin saa jokaiselle kuukauden päivälle omaa tiedostoa ja pystytään tarkemmin sitten sitä logitusta kohdistamaan johonkin tiettyyn. No, seuraavana tuossa on sitten tuo create, eli niin luodaan sitten aina tyhjä tiedosto, kun aletetaan sitten logia tekemään. Ja
sitten pistetään siihen logiin nimeksi sitten päivä, niin sen kertoo sitten, että milloin se on sitten luotu se tiedosto sinne. Voidaan pakata se tiedosto, jos nyt on kovalevy niin, tila vähissä, niin voidaan pakata se tiedosto. No, yleensä kannattaa olla niin pakkaamatta, koska sitten tietysti löytyy Linuxista komentoa, millä voin sitä pakattuakin tiedostoa sitten lukea, mutta helpompi sitä on lukea ja käsitellä, jos se on pakkaamaton. Ja viimeisenä tuossa on, että include etc locate rotate.d eli directory, eli tuommoisen hakemiston alla olevat lisät otetaan myös huomioon sitten näissä kierroksissa. Eli voi yksittäisillä ohjelmilla olla erinäköisiä kiertoja sitten, eli joku ohjelmisto voi tehnyt itselleen vastaavan tiedoston ja siellä on erinäköisiä logituksen kiertoja. Tuossa seuraavassa sivussa nyt on, mitä nyt näkyy oletuksena tuolla meidän Cloudcom-koneella, että logorodate.d-hakemistosta löytyy, että näin monella ohjelmalle on tehty sitten oma logituskierto komento. No tuossa nyt näkyy sitten, että esimerkiksi niin FirewallDlle on nyt sitten tehty vähän vastaava weekly rotate 4 ja siinä on asennettu jotain muitakin tommosia komentoja sitten, mitä se logitus nyt sitten tekeekään tälle tapaukselle. Esimerkiksi on tommonen, että minimisize on yksi mega, eli se aina luo ton kokoisen tiedoston sinne vähintään sitten, kun se ottaa, eli se varaa sitä tiedostoa sinne, että varmasti sitten tila riittää palomuurilogituksen tekemiselle, mutta noin monelle ohjelmistolle on tehty vastaava tiedosto, josta löytyy sitten, että mitä siellä tämän ohjelmiston kohdalla logitetaan, millä tavalla tätä ohjelmistoa logitetaan. Eli jos tarvitsee sitten vähän enemmän sitä logitusta muuttaa, niin sitten esimerkiksi vaikka FirewallDlle halutaan jotain tärkeämpää logitusta, niin käydään muuttamassa täältä sitten asetuksia. Tai MariaDBlle. Eli tuolta voi käydä muokkaamassa niitä tietoja, millä tavalla asioita sitten lokataan. Eli jos nyt tuntuu siltä, että esimerkiksi ei löydy sitä vikaa jostain kohdasta, niin käy vähän lisäämässä logitusta päälle tonne, niin että jää varmasti kaikki asiat tietoon, mikä ei toimi. FirewallD-logitukseen varmasti jää sitten, ja sitten muihin tuommoisiin security-logitukseen esimerkiksi se, että onko yritetty nyt sitten sen tietokoneen tulee, jos nyt esimerkiksi yritätte ulkoapäin jotain yhteyttä esimerkiksi HTTPlle ja se nyt ei toimi, niin voitte katsoa, että mitä on logeihin jäänyt, onko logeihin jäänyt jotain tietoa siitä asiasta. Yritetty ottaa apase, mutta se ei saakaan jostain syystä ottaa, onko siellä joku hakemisto-oikeus vaikka niin rikki. Se voi jäädä tänne security-logiin, firewall-logiin tai message-logiin, että on yritetty ottaa yhteyttä apaseen johonkin tiedostoon, mutta sillä ei ole oikeuksia tällä ulkopuolisella selaimella, joka ottaa yhteyttä siihen web-serveriin. Niin tämmöisiä asioita kannattaa näistä logeista käydä nyt sitten katselemassa. No, tuossa vielä siitä logrotatesta, eli nyt jos haluaa sitten esimerkiksi ajaa vielä tihemmin, eli se oletuksena tosiaan sitten ailee siellä Grondaleissa sitä logrotate ailee tosiaan siellä, näkyy tuolla Grondaleissa, ja sitten pitää sitten tätä kronia sitten käydä muuttelemassa, jos sitä haluaa sitten vähän enemmän ailla, mutta se tosiaan user has been logrotate ohjelmistoa ajaa ja antaa sille tämän logrotate confin, eli se löytyy täältä Grondaleista. Eli päivittäin tehdään tämä ajo, mutta jos sitä tarvii tunnetta ajaa, niin täytyy sitten kronia käydä vähän muuttamassa. Ja tuossa nyt näkyy vielä tosiaan, että crontabista, eli jos tänne nyt haluaa tehdä niitä muutoksia, niin sitten tänne
tappiin sitten tehdä niitä muutoksia, jos haluaa sitä tihemmin ajaa. Ja jos on jotain sellaista ohjelmaa, jota tarvii muutenkin ajella useammin jotain ohjelmaa, niin tänne cron tappiin vaan sitten tuossa näkyy sitten example of job definition, niin minuutti, tunti, päivä, milloin sitä ajellaan. Tolla tavalla laitetaan sinne, niin pystytään tekemään jotain asiaa sitten tiettynä ajan hetkenä. Niin tonne kannattaa pistää, jos tarvii jotain tehdä. No, seuraavana tuossa on nyt sitten se messagelogien kierto, millä tavalla se menee. Eli nyt oletuksena nähdään siinä, että kun oli se neljän kierto siellä, niin nyt siellä näkyy sitten 4 kappaletta näitä vanhoja tiedostoja. Ja sitten näkyy se messages, eli tämänhetkinen käytössä oleva tiedosto. Ja tuossa nyt näkyy, että tuolla on nyt sitten februari 18. päivänä tehty toi tiedosto. Ja toi tiedosto on niin 18. päivä tätä kuuta tehty toi tiedosto, edellinen tehty 11. päivä, eli 7 päivää sitä aiemmin ja sitten 4. päivä ja tammikuun 28 tuolla. Ja nyt kun sitten tämä tiedosto tässä täyttyy, eli kun tulee sitten taas viikko täyteen, niin se kirjoittaa tämän perään sen päivämäärän, milloin se on sitten pistetty tänne jonoon ja poistaa sieltä tämän vanhimman tiedoston. Eli se pitää yllä sitä, että mikä on siellä vanhin tiedosto, niin se käy sen sitten poistamassa. Eli tietysti jos haluaa sitten näitä talteen, niin käy nyt sitten kopioimassa ne tuota talteen tai kopioimassa eri nimellä, jos haluaa pitää niitä vielä kauemmin tallessa vielä. Mutta tuossa alempana näkyy sitten, mitä Cloudin logista löytyy erinäköisiä tiedostoja. Bootlogia nähdään silläkin noin vanhat löytyy, Cronista löytyy tuosta logia, sielläkin on, Cronissa on kierto päällä. Warwall T löytyy tuolta, Hokey löytyy kiertona, MyLogi löytyy tuolta, sielläkin on kierto päällä. Tuolla löytyy MariaDBlle omaa hakemista, mistä löytyy sen logit. Secure-logi, silläkin näkyy kierto päällä ja sitten on noita muutamia muitakin logeja tuossa. Eli noita nyt kannattelee silleen tietyssä tapauksessa katsoa. Esimerkiksi nyt jos miettii sitä, että ei pääse selaimella sinne koneelle, niin messakin kannattaa käydä katsomassa, onko sinne nyt jäänyt jotain, ja Secure-logi käydä katsomassa, onko sinne nyt jäänyt sitten jotain, ja toi Warwall D, että mitä siellä nyt asiasta kerrotaankaan. Ja vastaavalla tavalla tosiaan MyLogista lukemassa, onko MyLogiin tullut sitten jotain muuta. No, katsotaan tuossa seuraavana sitten, millä tavalla tiedostoa, eli messages-tiedosto, joka on ihan tekstitiedosto, millä tavalla sitä nyt sitten katsellaan. No, yksi hyvä komento siihen on toi tile, eli otetaan hännästä ja katsotaan mitä sinne on, koska se kirjoittaa sinne aina, niin sinne tiedoston perään tulee aina sitten ne logit, eli aina perään lisätään tietoa, eikä se kirjoittaa sinne päivämäärän, kellon ajan ja mihin sitten se liittyy ja mikä siellä sitten oli. Ja tämä tile-komento ottaa sieltä lopusta 10 riviä ja kirjoittaa ne tähän näytölle. Niin se on semmoinen yksi hyvä keino, kun tehdään jotain niin tile messages, niin se kirjoittaa heti siihen näytölle, että mitä siellä järjestelmässä nyt on viimeksi tapahtunut. Ja tässä nyt näyttää, että siellä on tuommoista system data tehty jotain siellä. No, tilelle löytyy sitten lisäkomentoja. Jos sinne pistää -n20, niin toi nyt ottaa sitten 20 riviä sieltä lopusta päin. Jos tarvitaankin vähän enemmän ottaa rivejä, niin käytetään sitten sitä. Toi on hyvä komento siihen, jos tarvii enemmän. No, yksi hyvä konsti tilin käyttöön on käyttää sitä tile messages -f. Tässä nyt on tehty silleen, että mä oon ollut siellä työasemalla, ottanut sieltä 2 SSH istuntoa tälle Cloud-koneelle.
toiseen istuntoon, ikkunaan, tässä tapauksessa tämä kakkosikkuna, täällä on kirjoitettu tile messages -f, eli tämä koko ajan tulostaa näytölle, jos sinne messages tiedostoon tulee uusia rivejä, niin se aina tulostaa tähän näytölle. Sitten mä oon ottanut toisen ikkunan sinne Cloud-tietokoneelle, niin nyt kun mä oon ottanut Cloud-tietokoneelle, niin täällä nähdään, että silloin kun mä otin yhteyden, niin tänne kirjoitti, että started session of 4 useri, ja kun mä loggauduin sisään, niin new session of user root. Kun mä kirjaudun tänne sisään, niin se kirjoitti sitä mukaan tänne. Aina kun jotain tapahtuu järjestelmässä, niin tänne tulee, se näyttää tässä suoraan. Tää on hyvä keino pysyä selvillä, mitä se tulee, mitä sillä järjestelmässä tulee. Otatte 2 ikkunaa sinne, -f, näette koko ajan, mitä sinne tulee sinne järjestelmään logiin. Pystytte koko ajan kärryllä siinä, kun teette jotain. Esimerkiksi nyt jos pistätte asennat jotain tiedostoa, niin näette suoraan, mitä sinne koko ajan kertyy sinne logitiedostoihin, mitä asiaa. Tota kannattaa käyttää. 2 ikkunaa, toisessa vaan toi tile messages -f. No sitten jos tarvii etsiä jotain sieltä messages-tiedostosta, niin siinä kannattaa käyttää tätä putkitusta ja greppiä ja sen perään sitten, että mitä etsitään. No, tässä tapauksessa on nyt etsitty sitten session-sanaa messages-tiedostosta ja nähdään, että noissa riveissä nyt näkyy olevan sessioneita. No sitten jos muutetaan komentoa sen verran, että laitetaan tuonne -e, ja nyt se etsii myös semmoset, se ei niinku, kirjainten kokoa, eli onko iso tai pienkirja, niin se ei huomioi tuolla i'llä. Eli nyt nähdään, että nyt se löyti myös silloin, kun sessiossa on kirjoitettu isolla s:llä. Eli edellisessä se etsi pelkästään tarkasti tätä sessionia, tai joka on kirjoitettu juuri tällä tavalla. Mutta sitten kun pistetään i siihen lisäksi, niin se ei huomioi kirjainkokoa, eli se löyti tuolta myös tämän isolla s:llä kirjoitetut rivit. Eli tuli enemmän rivejä. Tietyssä tapauksessa on hyvä katsoa i'tä, ja tietysti jos halutaan tiettyä jotain etsiä, niin silloin ei tarvitse sitä i'tä. Mutta kannattaa nyt, jos mietit, että ei nyt löytynytkään tätä asiaa, mitä sieltä etsin, niin aika useasti monet asiat aloittaa näitä asioita isolla s:llä, niin kuin tässäkin started session. Niin tuossa on kirjoitettu started session kumpikin isolla, mutta taas new session, niin jolloin tuo session on kirjoitettu pienellä. Ja tuolla taas starting permit user session, kaikki isolla. Eli aika paljon asioita Linuxissa ja varsinkin Englannissa kirjoitetaan isolla kirjaimella, niin voi olla tärkeää käyttää tämä -i'tä siellä, kun tekee sitä hakuja tuolta järjestelmästä. No, seuraavana on vielä toinen esimerkki grepin käytöstä. Nyt jos etsitään jotain tietoa, no tässä on etsitty sieltä grep TNS. No sen antaa yhden rivin tässä tapauksessa, että tuommoista löytyy sieltä yhdestä rivistä. No monesti tämä asia, että tämäkin DNS, että mistä tämä viesti on tullut, niin voi olla, että on tarpeen ne edelliset ja sen jälkeiset rivit myös ottaa tietoon, että tiedetään, että miten tämä asia eteni. Niin kirjoittamalla tällä tavalla -A3, -B3, eli nyt se ottaa tämän, kun se löytää tämän rivin, niin se ottaa 3 riviä ennen ja 3 riviä sen jälkeen sitten. Niin tässäkin voi nähdä, että tämä DNS löytyi tuosta, mutta sitä ennen on hostnamea näköjään käytetty ennen DNS-managerin logitusta. Ja sen jälkeen on tullut jotain tommosia rivejä. Eli tämä on varmasti hyvä keino jossain tapauksessa, kun etitte jotain vikaa, ottakaa myös ne edeltävät rivit siihen mukaan siihen tulokseen, niin sen jälkeen tietää, mikä on johtanut siihen, että tämmöinen viesti on tullut. Niin tuommoista kannattaa sitten käyttää myös siinä. No seuraavaksi mä otin tuohon DMSG-ohjelmisto.
Eli tuommoisen komento antaa, niin se tutkii ytimeen liittyviä viestejä, eli laitteet, ajurit, moduulit, ja jos niissä on ongelmia, noissa laitteissa, komponenteissa, liitetyissä laitteissa, esimerkiksi USB-tikkuasenne laitteessa se ei toimi, niin voi etsiä tuolla DMS-kellä sieltä sitten noita erroreita. Esimerkiksi kun meillä on DMS-säke putki grep -e errori, eli kaikki errorit etsii sieltä. No, ei ollut tässä koneessa nyt erroreita, kun kokeilin tuolla komennolla, ei antanut mitään, mutta sitten pelkä dmesk-komento antoi tuommoisen rivin erinäköisiä komentoja, jotka liittyy siihen järjestelmän ja ytimen toimintaan liittyviä. Eli jos siinä on ongelmia, niin kannattaa kokeilla. No, tuossa alhaalla on sitten linkki, jossa grep-komennosta löytyy paljon lisää asiaa, millä tavalla grep-komentoa voi käyttää Linuxissa erinäköisiin asioihin. Kannattaa tutustua, se on erittäin hyvä työkalu monen asian tekemiseen täällä Linuxissa. No, tietysti logeja voidaan katsella sitten muillakin asioilla. Sieltä voi katsoa tosiaan, löytyy ohjelmia, esimerkiksi Elastic ensimmäinen, se tulee sitten yhdessä myöhemmässä Labrassa esiin tuo Elastic, niin sillä voi tarkemmin tutkia sekä lukemassa logeja ja tarkemmin tutkia niitä. Sitten löytyy tuommoinen Logvatch-niminen ohjelma esimerkiksi. Sitten mä löysin tuossa Wikipediassa 2 kappaletta tuommoisia listoja siitä, minkä näköisiä ohjelmia löytyy. Täällä näkyy esimerkiksi, että toi Logvatch, tuossa näkyy logi, eli tuommoista ohjelmat voi esimerkiksi niitä logeja nyt sitten tarkastella. Tuossa on tietysti muitakin ohjelmia, mutta jos haluaa niin jonkun ohjelma, joka logeja pystyy jollain tavalla tarkkailemaan, niin tuommoisia ohjelmia voi käyttää. Sitten jos tuosta katsotaan niin tuossa nyt löytyy sitten vielä lisää ohjelmia, sekä ilmaisia että maksullisia ohjelmia, millä voi logeja tosiaan sitten tarkkailla tai jotain muuta siihen näkyy. Niin kuin tuossa näkyy Logbaseit ja sitten tuo näkee MariaDBstä ja pystyy katselemaan niitä asioita ja tekee niistä sitten vähän semmoisia niin käyttäjäystävällisen näköisiä. No, toi Elastickia tuotte tosiaan sitten siellä Labrassa kokeilemaan, mitä se on, minkä näköistä se siellä tekee. Ja tuossa oli toi Logvatch, että sitäkin voi kokeilla, jos nyt sitten on aikaa näyttäisi tekemään ton näköisiä grafiikoita sieltä. Eli ne käy läpi niitä logeja sen mukaisesti sitten tuo niitä näkymiä ja näkymistä voi sitten tulkita, millä tavalla se järjestelmä sitten toimii. No, paljon ohjelmia löytyy siihen, jotka käy niitä logeja läpi ja kirjoittelee siitä, mutta niitä voi sitten kokeilla jossain vaiheessa. No, seuraavana tuossa on pari kalvoa Windows-serverin logeista. Ihan vastaavalla tavalla. Sieltä löytyy logit, ehkä niitä vähän eri tavalla nyt käytetään tietysti Windowsissa. Linux on enemmän tommonen komentorivi, konsolipohjainen järjestelmä tekstitiedostojen käsittelyyn, mutta Windows, kun on tämmönen ikkunapohjainen järjestelmä, niin siellä sitten käytetään ohjelmaa siihen. Ja Windows-serveristä löytyy sitten Event Weaveri. Työasemasta löytyy myös Event Weaveri, josta voi katsella, että mitä siellä järjestelmässä nyt sitten onkaan tapahtunut. Eli löytyy tuolta tosiaan Server Managerista, Toolsista ja täältä löytyy sitten Event Weaver. Ja sen kun naksattelee auki, niin tulee heti ensimmäisenä tämän näköinen ikkuna. Se kertoo siinä ensimmäisenä niin yleisesti, mikä on järjestelmän tila tällä hetkellä ja summarius siitä, mitä siellä nyt tapahtuu. No, tässä nyt nähdään, tämä on tässä koneessa
näyttäisi olevan viimeisen tunnin aikana, 24 tunnin aikana ja 7 päivän aikana tullut erroreita 5 kappaletta ja varoituksia on viimeisen tunnin aikana ei yhtään, viimeisen 24 tunnin aikana 2 ja 7 päivän aikana 15 kappaletta tullut warningeja, ja tuosta kun naksauttaa, niin niitä voi sitten lähteä tarkemmin katselemaan. Ja täältä näkyy sitten lisää tietoa asiasta, ja tuolta löytyy sitten ne erilaiset logit, mitä on tullut. Tuossa seuraavana näkyy. Tuota kun naksauttelee auki Custom View ja server roles, niin esimerkiksi DNS-serveri nyt sitten näyttää tommosia, eli se näkyy ensinnä näyttää olevan tommosia informaatioita asiasta, ja tuolla yksi warningikin näyttäisi olevan milloin se on tullut, mistä se on tullut ja onko siinä jotain kategoriaa tai muuta. Ja täällä näkyy sitten alalla tieto, mikä tämä logitus nyt sitten olikaan. Eli siellä nyt näyttää, että DNS server has finished the background loading and signing of the zones, eli se on tehnyt jotain taustalla ja lopettanut sen ja saanut sen sitten tehtyä. All zones are available for DNS update, eli kaikki on nyt sitten kunnossa. Eli tämä on tehnyt tämmöisen ilmoittaa, että kaikki nyt on kunnossa. Sekin on ihan hyvä asia, että se ilmoittaa, että kaikki on kunnossa. Sitten noi voi naksauttaa tälleen auki sitten vielä. Ja tuota kun on naksautettu se auki, niin se tulee tällä tavalla se asia. Se kertoo tosiaan sitten, että mikä on logi, leveli, tässä tapauksessa informaatio, käyttäjä, joka sen on tehnyt, ja milloin se on tehty, onko siinä jotain muuta, mihin tietokoneeseen se nyt sitten liittyy. No, tossa on tommonen, että Event Log Online Help. Siitä kun naksauttaa, se sanoo tälle, että se lähettäisi tästä asiasta nyt sitten Microsoftille infoa ja haluaisi kertoa enemmän siitä kun painat yes, niin pääseekin Microsoftin tukisivulle ja se ei toimittanutkaan tuota tietoa eteenpäin, eli siinä nyt on joku juttu nyt, että jostain syystä se ei sitä toimittanut tuonne Microsoftin sivulle eikä antanut siitä lisää tietoa, mutta sille ei voi tuohon sitten tietysti pistää, että laittaa sitten nämä tiedot tänne hakuun, niin saa sitten lisää tietoa siitä asiasta, mutta olisi se tietysti ollut kiva, jos olisi tuossa toiminut suoraan, mutta ei nyt sitten toiminutkaan. Eli jos nyt haluaa lisää tietoa tosiaan, niin ottaa sitten tästä nämä tiedot ylös ja koittaa sitten täällä Microsoftin sivulta hakea sitä asiaa. Mutta voihan se olla, että tämä jossain päivityksessä lähtee toimimaankin, että tuosta pääsee sitten more information. Mutta näitä kannattaa tosiaan käydä katselemassa täältä Windowsista, samoja asioita. Täältä sitten täällä löytyy sitten nämä Findit ja muut löytyy sitten täältä sivulta, jos haluaa niitä etsiä ja sitten täältä löytyy tosiaan erilaisiin järjestelmiin liittyviä logeja samalla tavalla, Application Security Setup-systeemi, ja sitten täällä on nämä erinäköiset järjestelmät, johon se liittyykö se aktiividirektoreihin vai DNS vai IE vai mihinkä liittyykään, niin ne liittyy täällä. Ja sitten on tehty tänne, tuolla on tommonen Teamlasin kuva, niin se on tehty semmonen niin kuin täällä näkyy, että filter, current view tai create custom view, eli luotu tämmönen tiettyyn asiaan viittaava näkymä. Ja täällä on tehty valmiina, on tullut sitten Active Directoryin ja DNS:ään ja Remote Desktopiin ja admin-eventteihin tämmönen filtteröity järjestelmä, joka virttelöi logeista näihin liittyviä asioita, mutta niitä voi sitten tehdä lisää noita tiettyjä, mutta sekin, että käy katsoa näitä valmiita, niin sillä jo pääsee pitkälle. Eli samalla lailla Windowsissa kannattaa käydä katselemassa näitä kuin siellä Linuxissa.
Siinäpä lyhykäisyydessä lokituksesta tuolla Windowsissa ja Linuxissa. Eli tärkeää siinä on, että seuraa niitä joka vaiheessa, että tietää missä se järjestelmä nyt menee. Vaikka toimii oikein, niin se on hyvä käydä katselemaan sitä logia siitä huolimatta, että ei sillä nyt ole kertynyt mitään. Ja jos siinä vaiheessa kun asentelee ja muita, niin jos jotain vikaa tulee, niin yleensä sieltä logeista löytyy tietoa siitä, että miten tästä lähteä eteenpäin. Jes, siinäpä se.